12944 on Aittaluodossa vaihtotyö päättynyt ja 12945 olisi sitten Aittaluodosta tulossa Poriin ja siitä junana Mäntyluoto. Siinä ei mitään muuta kuin mä teen lähtövalmiusilmoituksen siitä nyt. Aittaluodosta Poriin lupa. Hyvä, kiitos. Juumo. Työn opastus käynnissä. Pitää koko ajan kysyä opettajat, miten tää tehdään.
että mitä me ollaan menossa sinne tekemään sen liikenteen. No se oli vaan kiinnostunut, ja mitä liikenne sinne voi olla. Tai on niin erikoinen kuvio, kun mennään Mäntyluotoon ja Tahkoluotoonkin vielä.
Aika näyttää vielä toistaiseksi. Joo, siis.
suomenkieliset, meitä on paljon ruotsinkielisiä divioita. Ne on kaikki käännetty, tiedäks. Täälläkin on joku semmonen kaupunkiosa, jonka nimi on Quasi-Ruuni. Sehän on suoraan käännetty Klaas-Ruuni. Kori on sikäli jännää seutu, että fennomaanit on niinku heittänyt jo tosi niinku alus ulos ruottalaiset tonne Kristian kaupunkiin ja Närpiöön ja lopulta lähti sit polttuun. Puoli tuntia pidempään mennään Tampereen, mutta te menette lempäälään mennään.
ajaa 3.5. Kannata ajaa 3.5. Thank you.
taas kuumenee, jos tarvii.
Valtion rataverkko päätti tehdä. Ei lisääntynyt, että on noin taulu. Tämä me hetkeksi päästään tuonne.